then wanting again. Caught it, forgotten, then seduced again. You're playing hide and seek. I haven't seen you for weeks. Blowing hot and cold. PKP Racing-tiimi melkein kokonaisuudessaan paikalla vähän testailemassa pyöriä. Hemppa, miltä maistuu? Makkara vai ajo? Molemmat. None of my questions get heard. I wanna move on to where you can't reach me. I know I'm feeble, but hard medicine is free. I wanna move on to where you can't find me. Play my life in a different. Jukkis, Ei sitä oo. kaikki pyörät on kokeiltu, mikä oli paras? Kymppäriltä kärkkäin, niin silloin voi kaikki kurkkusotit ja kaikki valaa. Etuputki, niin voi repäärillä siivuta sitä siltä välistä. Jussi Toipila, kauanko aikaa leikkauksesta? Polvileikkaus tehtiin 6 kuukautta. 6 kuukautta. Maaliskuun, eikö huhtikuun puolessa välissä. Joo. Ja lääkäri antoi luvan ajaa koska? Ensi viikolla. Lokakuun 21. päivä. Joo. Ei ihan vielä. Aloitit heti tosi varovasti. Niin. Tupi nurin välittömästi. Ei, kun sehän näkyy videollakin, että oikein sievästi on aloitettu. Got a short attention span. A new day. So many things to do. But it's okay. So hard to make it through. No time like never, baby. Put it all to forever, baby. No time like never, baby. It's another day. Nappikaasu, että päälle ja pois. Se onko Honda Monkilla on kertaalleen opeteltu, niin... Niin, ei sitä tätä. Joo. Ei kun selvästi pitää ajella, ettei taas onkaan. Joo. Sami on käynyt myrkyttämässä kaikkia pyöriä. Kaikki pyörät on mennyt keulapystyssä tuolla. Eka kertaa nelaria oikeastaan kävin kokeilemaan ja nyt tuntuu, että pitääkö siltä vaihtaa nelari. Ei olisi passannut sitä käydä koittaa. On ajettu 350 ja 250. Hyviä molemmat. Kummasta jää parempi moku? No nyt on vaikea sanoa, kun mä aina haaveilun 500, mutta en tiedä onko se kaksipuolikas sitten kuitenkin mun pyörä. Kyllä. Tähän Jukka pistää videolle sitten, että mä ajoin Jussista ohi siinä, kun se konttasi siinä. Fess up. Go into you regret. Get tough. Remember to forget. Don't blink your eyes. So many years are gone. Time flies. You are driving on. Minä kävin testaamassa ensin 2-pokkinelaria ja 3-pokkinelaria ja 3-pokkinelaria oli kyllä pirun jämerä. 2-pokki vähän kepeän tuntunut, että on se vissiin tuo 107 kiloa liikaa elopainoa semmoselle. Mutta sitten kävin taas 300 ja siinä on kyllä, siinä on voimaa ja siinä on kepeyttä, että kyllä se on meikäläisen työkalu se. Vieläkö oppis tekemään töitä. Niin. Ja tästä yksi mysteeri jäsen vielä puuttuu.
juttua. Ehkä jo seuraavalle videolle saadaan mukaan. Ja tiimi kassaa ja kohti talvea. Between the sheets, I'll give as much as I can. You're a man of